Hyvää päivää Inders TV-katselijat. Mulla on täällä haastattelussa tänään ensimmäisen puolivuotisraporttinsa julkistaneen Solversin toimitusjohtaja Stefan Nyström. Stefan, listauduitte tuossa juhannuksen kynnyksellä ja olette tuore yhtiö pörssissä, niin täytyy kysyä alkuun, että miten se elämä on lähtenyt liikkeelle pörssissä ja miten tämä ensimmäinen raportointikausi sujui? No kyllä se kiirettä on ollut, mutta tosiaan ainoastaan 3 kuukautta ollaan oltu listattuna, joten kokemuksia on tällä hetkellä aika vähän. Me toimimme kuitenkin pääsääntöisesti niin kuin ennenkin, niin kuin business as usual, mutta huomioiden tietysti ne säännöt ja velvollisuudet, jotka koskevat listattuja yrityksiä. Aivan, paljon varmasti uutta tullut. Sitten jos mennään noihin ensimmäisen puolivuotiskauden lukuihin, liikevaihdon kasvu oli voimakasta, 58%, ja kannattavuus oli hyvällä tasolla. Pystytkö avaamaan vähän, että mitä tässä lukujen taustalla oli, jos aloitetaan siitä kasvusta? Tietenkin olette tehneet yrityskauppoja, niin kiinnostaa, että miten tämä kasvu jakaantui sitten epäorgaanisen ja orgaanisen kasvun välille. Joo, suurin osa tulee kyllä ei-orgaanisesta kasvusta, ja mehän tehtiin loppuvuonna, viime vuonna 3 yrityskauppaa, ja tänä vuonna ollaan jo tehty 2, eli siitä se suurin osa tulee. Eli orgaaninen kasvu on ollut niin kuin liikevaihdossa mitattuna tuommoinen 2%, mutta meidän henkilöstö on kasvanut jopa 5%, mutta meillä on ollut hiukan alempi taas laskutusaste, mutta se täytyy aina muistaa, kun puhutaan niin kuin orgaanisesta kasvusta, että sehän tulee niin kuin henkilöstön kautta, eli meidän kaikki liikevaihto tulee meidän henkilöstön kautta, eli enemmän henkilöitä tarkoittaa tietysti enemmän liikevaihtoa. Ja mikäli me saadaan, että nyt tarkoittaa sitä, että kun me ollaan kasvattu 5%, niin periaatteessa meillä on potentiaalia, kun vielä nostamme laskutusastetta, niin kasvaa orgaanisesti entisestään. Kyllä, juuri näin. Yksi mielenkiintoinen tekijä, mikä koskettaa myös teidän liiketoimintaa, tämä kausiluonteisuus, eli tyypillisesti ensimmäinen puolivuotiskausi on jopa vähän pienempi kuin jälkimmäinen puolivuotiskausi. Pystytkö avaamaan sijoittajille, miten tämä koskee teitä ja onko sitä näkynyt tässä tänä vuonna? No nyt on vähän vaikea verrata, koska se H1-2020 hän alkoi ilman mitään pandemiaa, ja taas tämä H1-2021 taas alkoi niin kuin pandemian keskellä, ja emmekä tiedä oikein, miten se loppuu, mutta mun kokemus on ollut yleensä se, että H2 on ollut parempi kuin H1. Meillä on myöskin, oli alkuvuonna aika talvinen ja paljon lunta oli maassa, joten se vähensi kyllä selvästi meidän esimerkiksi pohjatutkimuksien kysyntää ja tarinamittauksien tarvetta työmailla. Ja tämä tietysti vaikuttaa sit suoraan siihen niin kuin meidän tulokseen, että en pysty tietysti ennustamaan, miten se tulee olemaan se H2, mutta mä uskon, että se tulee olemaan parempi kuin H1. Eli kausiluonteisuutta odotetaan. Sitten jos mietitään näkymää listautumisen yhteydessä, sanoitte, että tilauskantanne on keskimäärin hyvällä tasolla, mutta samalla kerroitte, että muutama isompi projekti on päättymässä ja epävarmuutta liittyy siihen, että saadaanko näille korvaavaa liikevaihtoa. Pystytkö avaamaan, jos lähdetään niistä projekteista liikkeelle, onko ne päättyneet tai onko odotettavissa, että ne päättyy ja onko korvaavaa liikevaihtoa löydetty? Joo, meillä on ollut ja on edelleen muutamassa tytäryhtiössä työpula, ja syy on ollut, itse asiassa siellä on ollut 2 syytä. Toinen on ollut, että projektin alkaminen on lykkääntynyt, tai sitten isoja projekteja ovat loppuneet ja heti ei olla saatu tilalle uusia. Tämä on kyllä niin kuin sinänsä aika normaalia, kun täytyy miettiä, että meillä on 20 yritystä niin suurin piirtein, niin aina jossain menee vähän paremmin ja jossain menee vähän, on jotain enemmän haasteita, että mä en näe tätä niin kuin semmoisena suurena ongelmana, ja kun katsoo nyt nämä, mitä meillä on tällä hetkellä, niin kuin missä meillä on haasteita, niin siellä on
ollaan tehostettu sitä myyntiä ja markkinointia. Meillä on paljon potentiaalisia projekteja tarjottu, ja nämä lykkääntyneet projektit, jotka ovat lykkääntyneet ei meistä johtuvista syystä, niin ne arvioidaan alkavan tämän Q4:n aikana. Kyllä. Sitten jos mietitään vielä laajemmin yleisesti tätä viimeaikaista kysyntätilannetta ja tilauskannan kehitystä, mitä pystyt kommentoimaan kysyntä näiden kehityksestä? Kyllä kysyntä on mun mielestä hyvä, että varsinkin infrapuolella se on hyvä, ja sitten meillä on aika merkittävä toiminta siellä Pohjois-Ruotsissa, missä voi sanoa, että kysyntä on erittäin hyvä tällä hetkellä, että tietysti hotelliala ja messut, tämän tyyppiset, no nehän on edelleenkin liikkuvat aika hitaasti ne projektit, ja sitten sanotaanko liike- ja toimistotila, niin siinä on ehkä sama taso kuin viime vuonna, mutta ei mitään semmoista niin kuin buumia menossa. Että tämä nyt ehkä se, niin kuin yhteenvetona, että, mutta meillähän on hyvin merkittävä osuus on julkiset hankinnat, infrahankkeet ja Pohjois-Ruotsi, niin mä näen, että se tilanne on hyvä. Sitten jos mietitään kustannuspuolta pörssiyhtiöiden kontekstissa, esiin on noussut kustannusinflaatio ja työvoimapula. Koskettaako nämä teitä ja miten näet tilanteen? Joo, kyllä ne koskettaa, että tämä työvoimapula on kyllä niin kuin jo pitkään rasittanut meidän alaa, että siellä niin kuin, ja tietysti kun on kova kysyntä ja kaikki rekrytoivat, niin kyllähän kustannuksetkin tahtovat vähän nousta, että tämä on tälle meidän alalle semmoinen yhteinen ongelma tällä hetkellä, että tarvittaisiin lisää hyviä tekijöitä. Juuri näin. No, tietenkin sitten orgaanista kasvua voi hidastaa tämä osaajapula, mutta teillähän on strategiassa keskiössä tämä epäorgaaninen kasvu. Sanoitte tuossa raportilla, että muutama aiesopimus on jo tehtynä. Ilmeisesti yrityskaupparintamalta löytyy teitä kiinnostavia kohteita, vai miten voit kommentoida sitä markkinaa? Joo, kyllä. Eli mehän ollaan jo 2 yrityskauppaa tehty tänä vuonna, ja niiden yhteenlaskettu liikevaihto niin kuin viime vuonna mitattuna on 2,5 miljoonaa, ja sen lisäksi ollaan tehty 2 tämmöistä aiesopimusta 2 kaupasta, ja niiden yhteenlaskettu liikevaihto on sitten 5,5 miljoonaa, tai yhteensä ne on 7,6 miljoonaa, jos mittaa niin kuin vuoden 2020 liikevaihtoa näissä yrityksissä. Eli siinä mielessä me ollaan niin kuin myöskin meidän sanotaan asettamat tavoitteet tämän kasvun suhteen, niin näyttävät, jos nyt kaikki menee hyvin, täyttyvän tänä vuonna. Niin kuin myöskin itse asiassa ollaan myöskin niin kuin tuon kannattavuuden osalta tällä hetkellä meidän asettamassa tavoitteessa, joka on EBITDA 12%, me ollaan pikkasen sen yläpuolella nyt tässä H1. Juuri näin. Sitten vielä täytyy kysyä, kun yrityskauppamarkkina niin kuin laaja-alaisesti käy aika vilkkaana, onko tämä näkynyt siellä teidän yrityskauppamarkkinalla, ja onko se heijastunut arvostustasojen mahdollisesti nousuna? Ei ole ainakaan vielä, mutta tietysti ehkä meidän niin kuin ostokohteet ovat ehkä pikkasen pienempiä, että me ei olla ihan kilpailemassa näiden jättifirmojen kanssa. Ja meillähän on muutenkin, niin kuin sanotaan näin, että mä luulen, että ne, jotka haluaa tulla mukaan Solversiin, niin kun meillä on se oma erilainen konsepti, niin se on ehkä se ratkaiseva siellä. Ei välttämättä ihan se juuri kaupantekohetkellä se maksimihinta, vaan se myöskin, miten se jatkuu sen jälkeen, kun on tullut mukaan tähän Solversiin. Aivan. Jäädään mielenkiinnolla odottamaan, että mitä sieltä yrityskauppaputkasta tulee loppuvuonna. Kiitos haastattelusta. Kiitos paljon.